tuninkauppa.comista ja yrittäjänä toimin tässä. 10 vuotta on toiminut ja pikkuhiljaa on kehitetty tätä toimintaa. Ja oikeastaan lähti siitä, että haluttiin tarjota muutakin kuin vain kaupallista periaatteessa tähän yhteyteen, että oltaisiin niin kuin mukana tässä harrastuksessa ja tarjottaisiin sitten, niin kuin saataisiin niin kuin koottua harrastajat niin kuin periaatteessa niin saman asian äärelle ja niin kuin samaan paikkaan. Että siitä se oikeastaan lähti se ajatus, että haluttiin tehdä tämmöinen tapahtuma. Pohjanmaa-alueella tätä ei ole aiemmin tehty. Ainoa oikeastaan vastaava kokoontuminen, mikä on ollut, niin on Pimmer Party Kalajoella. Ja sehän on tosi suuri tapahtuma. Ja tämä on oikeastaan tällä alueella ensimmäinen. No se on oikeastaan tietysti se on elämäntapa ja harrastus, että se on oikeastaan siitä lähtenyt se ajatus ja ylipäätään autojen rakenteleminen, että sehän on ihan puhtaasti harrastus, että niitä tykätään ja se on vaan se Femari on ollut suosittu, niin se on sitten siitä lähtenyt myös sitten, että on sitten niihin löytyy hyviä osia ja autoja on paljon, niin siitä on päädytty Femariin. Yleisellä tasolla niin kerhon toiminta on 2000-luvun alussa alkanut. Eli silloin on oikeastaan 2000-luvun alkupuolelta niin on Suomessa niin kun tämä aktiivisempi toiminta niin on silloin käynnistynyt. Elikkä mä ostin sen vähän niinku sillä, että olisi vähän helpompi harrastaa itselle, ettei tarvitsisi kaiken aikaa olla kynnepies, mutta se ei ollut sitten aivan niin, että siihen satana tehdä koneen uusiksi ja kytkiä vauhtipyörä. Ja niin, mitä siihen nyt on sitten tuunattu? No perusvante heti alustaa laitettu, mutta on mennyt niinku noiden perushuoltojen kanssa kaikki aikas. Joo. Että on saanut vaihtaa melkein kaikki liikkuvaudet tuohon autoon. Siellä on Evolven softa, sitten Eisenmannin putkisto ja itse tehdyllä X-pipeilla. Ja se on niinku 540 heppaa. Kuinka kauan oot tätä väsännyt? Mä ostin tämän se oli maaliskuun 2016. Mutta nyt on niinku sitten, pitää sulla varmaan ajua, mutta ei ole ollut vielä. 2 viikon välein karkiasti, kun se 500 on taas laittanut siihen lisää, niin se on pysynyt käynnissä liikenteessä tuolla. Se on silleen harvinainen M-sarjalainen, että näitä on vain 1025 kappaletta valmistettu. Onko ihan oikea rekisteriote? Joo. Se on oikea kilpailu. Sitä kävi hyvä tuuri, että mulla oli ennemmin sellainen remmiä harjoittuampi tuonne 39. Joo. Ja, niin. Se meni sitten sieltä liikkeestä seuraavana päivänä heti uudelle omistajalle ja se halusi toiset, tai hän sanoi, ilmoitti mulle, että kilpi tulee poistumaan autosta, että laitetaan normikilpi siihen. Ja niin. Mä sitten samasta paikasta, että helvetti viekö, että se 900 on mennyt turhempaankin tässä kohtaa, että niin. Laitetaan kilpi hakuun ja se jäi sitten mulle. Joo, se täytyy olla siinä. Se kyllä ihan istuu tuohon. Istuu hyvin ja että kyllä niin kuin, en ole katunut päivääkään sitä, että on turhempahankin tullut laitettua se vajaa tonnia. Ja mikä on paras automerkki? En mä nyt lähde mitenkään erittelemään, mutta eiköhän se Femari ole. Mikä on toisiksi paras? Kyllähän jos rahaa olisi, niin kaikkia Porscheja ja muita olisi pihat täynnä.